Täällä rikkomattoman rauhan keskellä avautuu Suomen 6. suurin jokivesistö, Iijoki. Pohjois-Pohjanmaalla sijaitsevan joen pääuoma virtaa 370 kilometrin matkan poikki pohjoisen Suomen. Kuusamon Iijärvestä alkava Iijoki kulkee Taivalkosken, Pudasjärven ja Oulun alueiden kautta ja laskee Iin taajaman kohdalla Perämereen. Iijoen perinnemaisemiin kiteytyy historian havinaa, ja se on ollut sekä tärkeä ravinnon lähde että kauppatavaran kulkureitti. Ihminen on vuosisatojen aikana vaikuttanut tähän jokivesistöön omalla toiminnallaan, ja Iijoen rakennushankkeet ovat aiheuttaneet merkittäviä vaikutuksia Iijoen vaelluskalakantoihin. Iijoen vesistöalueella tehdään kuitenkin jatkuvasti töitä vaelluskalojen palauttamiseksi sekä vedenlaadun ja virkistyskäyttömahdollisuuksien parantamiseksi. Talvella Iijokea ympäröivä luonto on vaipunut lumivaipan peittämänä horrokseen. Suurin osa joesta on piilossa paksun jääpeitteen alla, ja vain voimakasvirtaiset kosket pysyvät avoinna, taistellen talven koleutta vastaan. Jäisellä pinnalla on hiljaista, mutta jään alla elämä jatkuu huomaamattamme. Pinnan alla osa kaloista valmistautuu kevään kutuun. Jotkin kalalajit, kuten lohi ja meritaimen, ovat syyskutuisia. Koska voimalaitosrakentaminen on estänyt niiden luontaisen lisääntymisen Iijoella, kantoja pidetään yllä Luonnonvarakeskuksen Taivalkosken laitoksella. Lohen ja taimenen emokalat on lypsetty ja niiden mäti hedelmöitetty aiemmin syksyllä. Mäti viettää talven laitosolosuhteissa, kunnes poikaset kuoriutuvat keväällä. Kalanviljelyn ansiosta Iijoella on onnistuttu säilyttämään joen alkuperäiset lohi, meritaimen ja vaellussiikakannat. Talvinen Iijoki on suosittu matkailukohde. Kylmässä Pohjois-Suomessa ihmisiä vetävät puoleensa muun muassa revontulet, korkeat kinokset sekä talviset aktiviteetit. Turistit ovat saapuneet Taivalkoskelle koiravaljakkoajelulle. Tämä perinteinen ja luonnonläheinen retkeilymuoto yhdistää urheilullisen vauhdin, sykähdyttävät maisemat sekä innokkaiden siperianhaskien vilpittömän ilon. Valjakot suuntaavat Jokijärvelle, joka on tunnettu kansallisesti merkittävästä Iijoki-kirjasarjasta. Kirjailija Kalle Päätalon lapsuuden koti on yhä paikallaan elävöittämässä kirjallisuuden ystävien mielikuvitusta. Pitkän talven jälkeen luonto alkaa vähitellen herätä uuteen eloon. Saapuvan kevään merkkinä soilla ja rantaniityillä voi kohdata Pohjois-Pohjanmaan maakuntalinnun, kurjen. Kevään lämmittävä aurinko houkuttelee myös laskettelijoita. Suomen eteläisimmän tunturin, Isosyötteen, rinteet tarjoavat vauhtia ja upeita maisemia Iijoen ympärysmaastossa. Iijoen miljöö kutsuu kalastajat Kostonjärvelle Iijoen yläosille. Kevättalvi on nuottaukselle otollista aikaa. Nuotta on erinomainen tapa saada isoja muikkusaaliita, ja tarvittaessa sivusaaliina saadut petokalat voidaan vapauttaa. Kestävästi kalastettuna muikku on mitä parhainta lähiruokaa. Jäiden vielä kantaessa pilkkijät nauttivat lämmittävästä kevätauringosta ympäri Iijoen vesistöä. Jotkut heistä ovat jopa niin innokkaita, että ottavat toisistaan mittaa pilkkikilpailuissa. Tämä pilkkikilpailu järjestetään Perämerellä, lähellä Iijoen jokisuuta. Perinteinen ja suosittu kalastusmenetelmä, taimenen soutukalastus, aloitetaan joen alaosalla heti joen auetessa.
Toukokuussa Iijoki juhlistaa historiaansa tukkilautta-tapahtumassa, joka yhdistää sukupolvia ja muistuttaa joen merkityksestä alueen ihmisille. 1600-luvulla Iijoki näki ensimmäiset tervankuljetukset, jotka aloittivat joen tehokkaan hyödyntämisen. Kuljetuksissa käytettiin aluksi tukkilauttoja, mutta myöhemmin siirryttiin paremmin soveltuviin lankkulauttoihin. Sahatoiminta Iijoen varrella aloitettiin 1860-luvulla, ja se toi alueelle uutta vaurautta ja elinvoimaa. Samoihin aikoihin aloitettiin tukkien irtouitto, josta tuli merkittävä osa Iijoen historiaa. Joen valjastaminen ihmistoiminnan hyväksi käynnisti kuitenkin Iijoen lohikalakantojen heikentymisen, jota 1960-luvulla alkanut voimalaitosrakentaminen kiihdytti. Tämän seurauksena PVO-vesivoima vastaa nykyisin Suomen toiseksi suurimmista lohikalojen velvoiteistutuksista. Yhtiö omistaa Iijoen alaosan 5 voimalaitosta ja käytännön kalanhoitotyöstä vastaa sen osakkuusyhtiö Voimalohi Oy. Velvoiteistutuksia tehdään Iijoen yläosilta merialueelle saakka. Velvoiteistutusten lisäksi Iijoen vaelluskalahankkeissa on useiden vuosien ajan tehty eri-ikäisten lohien ja meritaimenien pienpoikasten istutuksia. Kesällä Iijoen rannat muuttuvat vehreiksi ja kukkivat kasvit tuovat väriä maisemaan. Kesäkuussa Iijoella tutkitaan smoltteja, alasvaeltavia lohen ja taimenenpoikasia. Erityisenä kiinnostuksen kohteena on kalojen käyttäytyminen voimalaitosympäristössä. Iijoki on yksi kansallisen kalatiestrategian kärkikohteista. Kalanviljelyn avulla säilytetyt alkuperäiset lohi- ja meritaimenkannat, voimalaitosten sijainti lyhyellä jokijaksolla sekä laitosten yläpuolella olevat laajat lisääntymis- ja poikastuotantoalueet tukevat Iijoen asemaa kärkikohteiden joukossa. Viime vuosina vaelluskalakantojen palauttamista Iijoelle on edistetty erityisesti Pohjois-Pohjanmaan liiton hallinnoimien hankkeiden avulla. Haapakoskella tutkitaan voimalaitoksen yhteyteen rakennetun smolttien alasvaellusreitin toimivuutta. Suomen ensimmäinen alasvaellusreitti koostuu kelluvasta ohjausaidasta, voimalaitospadon yhteydessä olevasta väylästä sekä kiinniottolaitteistosta. Alasvaellusreitti mahdollistaa kalojen turvallisen vaelluksen padon ohi. Kiinniottolaitteiston ja kuljetusten avulla kalat voidaan myös siirtää kaikkien voimalaitosten ohi jatkamaan vaellusta kohti merta. Smoltteja varustetaan erityisillä merkeillä ja seurantalaitteilla, joiden avulla Luonnonvarakeskuksen tutkijat voivat seurata niiden käyttäytymistä. Tämä auttaa ymmärtämään, kuinka alasvaelluksen mahdollistavat rakenteet saataisiin toimimaan mahdollisimman tehokkaasti. Myös nousukalojen ylisiirto on tärkeä toimenpide Iijoen lohikalakantojen tukemisessa. Toimenpiteessä kalat kuljetetaan voimalaitosten ohi Iijoen vapaille osuuksille lisääntymään. Ylisiirrettävien kalojen määrää pyritään lisäämään vuosi vuodelta. Ylisiirrot eivät kuitenkaan korvaa kalateiden rakentamista, joilla mahdollistetaan jokeen nousevien kalojen vaellus. Iijoella kalateiden rakentamista edistetään aktiivisesti, ja lisäksi alueella kokeillaan uudenlaisia ratkaisuja. Esimerkki tällaisesta on Raasakan voimalaitokselle rakennettu hydraulinen Kalasydän-kalatie, joka mahdollistaa tarvittaessa kalojen kiinnioton ylisiirtoja varten. Kalasydän voi toimia vähintäänkin tukevana ratkaisuna myöhemmin rakennettaville kalateille. Iijoen alueella on useita perinnemaisemia, joita ylläpidetään omintakeisen lajiston ja kulttuuriympäristön säilyttämiseksi. Iijoen Jurmun Lammassaaressa lampaat osallistuvat maiseman ylläpitoon.
Lampaat tuodaan keväällä saarelle, jossa ne viettävät kesän aina varhaiseen syksyyn saakka. Monet muut hoitotoimet, kuten koneellinen raivaus tai torjunta-aineiden käyttö, voisivat vahingoittaa perinnemaisemien herkkää ekosysteemiä. Iijoki on suosittu kalastuskohde ja tunnettu erityisesti harjuksen kalastusmahdollisuuksista. Vain muutaman kilometrin päässä Lammassaaresta vapaa-ajan kalastajat ovat saapuneet nauttimaan heinäkuisesta illasta perhokalastuksen parissa. Tänään kalastajilla on ollut kalaonnea ja he ovat saaneet saaliiksi isohkon harjuksen. Alamittaiset harjukset ja taimenet tulee vapauttaa hellävaraisesti. Myös kaikkein suurimmiksi kasvaneet yksilöt on tärkeää vapauttaa hyvän geeniperimänsä jatkamiseksi. Kalastajat ottavat ruuaksi vain tarvitsemansa. Kalastuksen lisäksi Iijoki tarjoaa erinomaiset puitteet melonnalle pitkien erämaisten osuuksiensa ja lukuisten koskiensa ansiosta. Syksy tuo tullessaan pimenevät illat ja kellastuneet maisemat. Syksyinenkin Iijoki tarjoaa runsaasti kalastusmahdollisuuksia. Lippoaminen on perinteinen kalastusmenetelmä, joka on edelleen suosittua Iijoen alaosalla. Lipolla pyydetään erityisesti siikaa, ja tekniikka perustuu pitkävartisen haavin eli lipon kuljettamiseen myötävirtaan. Vastavirtaan uiva siika ui lippoon ja kalastaja nostaa siian ylös. Lippoamista tehdään paitsi saaliin, myös mädin hankinnan ja emokalaston ylläpitämiseksi. Tällä kertaa syyskuinen ilta Iin keskustassa tarjosi kalastajille muhkean siikasaaliin. Samalla alueella kalastetaan myös hieman erikoisempaa lajia. Nahkiainen on arvostettu perinneherkku, jonka pyynnillä on pitkä historia Iijoella. Nahkiaisia pyydetään rysillä ja merroilla. Kannan ylläpitämiseksi Voimalohi siirtää vuosittain 60 000 nahkiaista voimalaitosten yläpuolisille lisääntymisalueille. Siian ja nahkiaisen, mutta myös lohen ja meritaimenen vapaan liikkuvuuden mahdollistamiseksi Raasakan vanhan uoman alaosalle on rakennettu Uiskarin kalatie. Vanhaa uomaa kehitetään monipuolisella ja tiiviillä yhteistyöllä. Ylempänä Iijoella kalastetaan erilaisin menetelmin. Metsähallitus seuraa lohen ja taimenen pienpoikasten tiheyksiä sähkökoekalastamalla. Sähkövirta tainnuttaa kalat, jonka jälkeen ne nukutetaan hetkellisesti lajikohtaisen kappalemäärän laskemisen ajaksi. Lisäksi lohen ja taimenen poikaset punnitaan ja mitataan yksilöittäin. Tämän jälkeen kalat vapautetaan hyväkuntoisina takaisin jokeen. Iijoen varrella on tutkittu myös muinaisia ihmisasutuksia. Oulun Yli-Iin alueella sijaitseva Kierikki on ollut asuttuna jo kivikaudella tuhansia vuosia sitten. Alueella tehdyt arkeologiset kaivaukset ovat antaneet paljon lisätietoa Pohjois-Suomen kivikautisesta elämästä. Iijoki houkutteli jo tuolloin ihmisiä sen tarjoamien kalastus- ja metsästysmahdollisuuksien vuoksi. Talven tultua lumipaippa on jälleen peittänyt maan. Kirpeät pakkaset jäädyttävät joen nopeasti. Taivalvaaran laskettelukeskus Taivalkosken keskustan kupeessa valmistautuu uuteen sesonkiin. Iijoki on historian, perinteiden ja monipuolisen luonnon rikastuttama joki, joka on tarjonnut elinmahdollisuuksia ja vaurautta alueelle vuosisatojen ajan. Se on todistanut ajan ennen ihmistä
ja kehityksen kivikautisesta asutuksesta tervankuljetuksiin ja tukinuittoon sekä nykyiseen voimatalouteen ja virkistyskäyttöön. Iijoen luonnon tulevaisuuden turvaaminen kuuluu kaikille. Niin yhteiskunnan, voimayhtiöiden kuin yksityishenkilöidenkin yhteinen tahto on säilyttää ja elvyttää Iijoen herkkiä ekosysteemejä. Iijoelle on laadittu vesistövisio, joka toimii yhtenä ohjaavana tekijänä, kun vesistöaluetta kehitetään. Vesistövision tavoitteiden takaamiseksi on laadittu Iijoki-sopimus, jonka käytännön toteuttamisesta vastaa Iin Micropolis Oy. Vaelluskalakantojen elvyttäminen on yksi tärkeimmistä tavoitteista Iijoen alueella. Iijoen lohen ja meritaimenen palauttaminen vaatii intressien yhteensovittamista, tutkimustyötä sekä konkreettisia toimenpiteitä. Määrätietoisella yhteistyöllä on kuitenkin mahdollista saavuttaa merkittäviä edistysaskelia vaelluskalojen ja yhteisen hyvän puolesta. Iijoen vuoden kierto lähenee loppuaan. Joki valmistautuu uuteen kevääseen, optimistisena siitä, että ihminen ja luonto voivat toimia Iijoella rinta rinnan.